Arttu, kerroit tuossa, että olet ollut kesän hieman toipilaana. Miksi? Joo, tuossa kesäkuun alussa mulle tehtiin nilkan tähystysleikkaus vanhan lentopallovamman takia. Jouduttiin vähän putsailemaan sieltä arpikudosta ja muuta pois. Ja sitten siirtyi vähän niin kuin kesän aloittaminen reilulla kuukaudella eteenpäin ja päästiin vasta tuossa heinäkuussa tosi toimiin varsinaisesti. No miten se on nyt vaikuttanut, kun kausi alkaa vajan kuukauden päästä, niin siihen, että missä aikataulussa olet, jos verrataan vaikka edellisvuoteen? No siinä heinäkuussa kaikki alkoi näyttää tosi hyvältä, niin kuin, että hirmu nopeasti löytyi hyvä hyppyvire ja kaikki lähti kulkemaan tosi hyvin eteenpäin. Sitten vähän kovennettiin harjoittelua edelleen ja vähän alkoi nilkka vaivaamaan. Mutta sitten back to basics ja nyt ollaan saatu taas sitten pienen levon ja oheisharjoittelujen, tämmöisien korvaavien harjoittelujen kautta nilkka kuntoon ja nyt näyttää taas kaikki hyvältä, kun ollaan kohta toivottavasti tässä lumille pääsemässä. Ja se, että mitä se harjoittelutauko siellä alkukesästä niin sai aikataulujen suhteen, niin en usko, että ollaan metsään menossa tässä, että viime vuonna oli muuten vastaava aikataulutus ja tämmöinen järjestely harjoitusten osalta kuin nytkin, mutta ollaan vaan se kuukausi myöhemmin siinä huippukunnossa. Ja viime vuonna mulla alkoikin kulkemaan itse asiassa jo 1,5 kuukautta ennen maailmancupin avausta, eli liian aikaiseen. Onko se nyt niin, joko sinä osaat varmaksi sanoa sen, että tuo nilkka ei tulevalla kaudella tule vaivaamaan, vai voiko olla vielä sellainen uhka, että se jossain vaiheessa jollain tavalla vaikuttaisi? No toivotaan, ettei ainakaan mitään onnettomuuksia ja tapaturmia saatu, että se sen takia menisi huonommaksi tästä. Mutta kyllä mä havaitsin tuossa kesällä, että niin kuin liiallinen lenkkeily ja sellainen niin kuin tahallaan sen nilkan ärsyttäminen, niin se oli mieluumminkin se, joka sai aikaan sitten siinä sellaista pientä kivun tunnetta, mutta en usko, että omissa harjoituksissa ja peleissä, mitä pelataan, niin mitä ongelmaa sen nilkan kanssa tulee olemaan. No viime vuonna hieno kauden avaus, niin kuin sanoit Rukalle, ja siitä muutama kisa myös aika mukavasti. Mitä sen jälkeen sitten tapahtui? Olit siis toisin sanoen jo liian aikaisessa vaiheessa liian kovassa kunnossa, vai? No joo, mulla oli vähän semmoinen, että kaikki peliin laitetaan silloin kesällä ja ehkä vähän liian aikaisessa vaiheessa jopa aloin kovan painon pudotuksen ja se paras kunto tuli ehkä pikkasen liian aikaisen ja sitten jonkunlaisena väsymyksenä varmaan sitten tuli ilmi siellä lopputalvesta. Ja sitten toinen asia oli myös tämä lentopallossa mennyt nilkka, että mä jouduin jonkun verran luopumaan tietynlaisista loikkaharjoituksista, vuoroloikista ja sellaisista, missä kovasti tuli painoa tuolle vasemmalle nilkalle ja tietysti se näkyy sitten myös ponnistusvoimissa. No miten nyt, kun tämä vuosi on arvokisoista välivuosi, sellainen pitkäjaksoinen kunnon ajoitus niin on tärkeää tällä kaudella, jos haluaa menestyä mäkiviikolla maailmancupin kokonaiskilpailussa, niin miten sä nyt olet vai takaat sen, että se kunto säilyy nyt hyvänä ja kovana läpi koko kauden? No kyllä mieli on pysyttävä vireänä koko kauden, että se on kaiken A ja O. Ja sitten tietysti hyvät oheisharjoittelut ja se, että pyritään turvaamaan kaikin mahdollisin keinoin se, että päästään mäkeen aina kisojen välillä ja alkuviikot menee sillä tavalla rutiininomaisesti mukavasti siinä, että onhan siellä pari kohokohtaa tosin just niin kuin mäkiviikko ja lentomäen MM-kisat sitten helmikuussa, että toivottavasti niissäkin ollaan kunnossa ja koko maailmancupin ajan sitten. No mitä sä tavoittelet tältä kaudelta, jos erittelet sitä niin, että mitä haluat saavuttaa nyt Rukalta, toisaalta mäkiviikolta, maailmancupista ja lentomäestä, kaikki ne 4 yhteensä? No kyllä mä haluaisin, että tämä kausi olisi sellainen tasainen, niin kuin viime kaudella meni oikeastaan sinne Sapporon MM-kisoihin asti hyvin, että pysyttäisiin siellä kymppisakissa ja mahdollisesti jos käy onni ja saa parhaat hyppyset kilpailuhypyiksi, niin vaikka voitot on mahdollisia, että mä toivon sitä, että pystyisin tekemään ehjän ja hyvätasoisen kauden kokonaisuutena. Ja sitten tietysti noihin niin kuin sijoitustavoitteisiin, niin 15 sakissa pitäisi ainakin olla maailmancupissa, jos aiotaan hypätä yhtä hyvää kausi kuin viime vuonna. Ja tietysti olisi
parantaa sitten mäkiviikon 6. sijaa, että se olisi sellainen kohokohta yksi talvella, että toivottavasti onnistuu, saa nähdä.